Sami Jauhojärvi, millaisella taktiikalla lähdet 15 kilometrin hiihtämään? Rata on semmoinen, että sinne pitää pystyä lähtemään alusta asti kovaa, eli mahdollisimman kuumalla koneella lähden siihen. Ja yksi tietty pätkä siinä on, mikä pitää vähän vettää käsijarru päällä ensimmäisellä kierroksella. Ja sen jälkeen hana auki. Mihin uskot, mihin sinun isku riittää? Kyllä minä uskon mitään. Kiitos.